Hei, olen Teemu Ihalainen ja kerron tänään teille työperäisiä oleskelulupia koskevasta lakimuutoksesta. Tutustutaan ensin suoja-aikaan. Suoja-aika on tarkoitettu uuden työn etsimiseen, kun sinulla on oleskelulupa työnteon perusteella ja työsuhteesi päättyy ennenaikaisesti, esimerkiksi työttömyyden takia. Suoja-aikana sinulla on 3 tai 6 kuukautta aikaa löytää uusi työpaikka. Suoja-ajan pituus riippuu siitä, kuinka kauan sinulla on ollut oleskelulupa työnteon perusteella ja minkä työn perusteella oleskelulupasi on myönnetty. Sinulla on 6 kuukautta aikaa löytää uusi työ, jos sinulla on erityisasiantuntijan oleskelulupa, EU:n sininen kortti, oleskelulupa yli- tai keskijohdossa työskentelevälle, oleskelulupa yrityksen sisällä siirtyville lähetetyille asiantuntijoille ja johdolle, tai sinulla on ollut jokin muu työnteon perusteella myönnetty oleskelulupa vähintään 2 vuotta. Tällainen on esimerkiksi työntekijän oleskelulupa tai Suomessa tutkinnon suorittaneen oleskelulupa. Sinulla on 3 kuukautta aikaa löytää uusi työ, jos sinulla on ollut alle 2 vuotta esimerkiksi jokin seuraavista luvista. Työntekijän oleskelulupa, oleskeluluvat Suomessa tutkinnon tai tutkimuksen suorittaneelle tai urheilijan oleskelulupa. Kaikki työnteon perusteella myönnettävät oleskeluluvat löydät verkkosivuiltamme migri.fi. Sinun kannattaa huomioida nämä asiat, jos hyödynnät suoja-aikaa. Suoja-aika ei pidennä oleskelulupasi voimassaoloa, vaan työntekoa varten myönnetyn oleskeluluvan tulee olla voimassa myös työttömyyden aikana. Jos oleskelulupasi voimassaolo päättyy, etkä ole hakenut uutta oleskelulupaa, sinun pitää poistua maasta kuten nykyäänkin. Suoja-ajasta huolimatta toimeentuloedellytyksen pitää täyttyä, eli sinulla pitää olla riittävästi rahaa Suomessa elämistä varten. Lue lisää sivulta migri.fi/toimeentuloedellytys. Suoja-ajan jälkeen Maahanmuuttovirasto voi peruuttaa oleskelulupasi, jos oleskelullesi ei ole uutta perustetta. Entä ketä suoja-aika ei koske? Suoja-aika koskee vain työnteon perusteella myönnettyjä oleskelulupia. Suoja-aika ei koske sinua, jos sinulle on myönnetty esimerkiksi pysyvä oleskelulupa, oleskelulupa perhesiteen perusteella tai opiskelijan tai tutkijan oleskelulupa. Suoja-aika ei koske myöskään EU-kansalaisia. Tutustutaan seuraavaksi työnteko-oikeuden laajentamiseen. No mitä työnteko-oikeuden laajentaminen tarkoittaa? Ennen lakimuutosta työntekijän oleskeluluvalla on voinut tehdä töitä vain sillä alalla tai niillä aloilla, joille oleskelulupa on myönnetty. Lakimuutoksen jälkeen voit hakea töitä myös aloilta, jotka on määritelty valtakunnallisiksi työvoimapula-aloiksi, jos sinulla on työntekijän oleskelulupa. Työnteon aloittaminen työvoimapula-alalla ei vaadi uuden oleskeluluvan hakemista, jos työntekijän oleskelulupasi on edelleen voimassa. Voit vaihtaa työpaikkaa työvoimapula-alalle tai etsiä uuden osa-aikaisen työn sinulle myönnetyn oleskeluluvan perusteena olevan työn lisäksi. Työvoimapula-alat määritellään valtioneuvoston asetuksella kerran vuodessa lain voimaantulon jälkeen ja löydät ne osoitteesta työvoimabarometri.fi. Tiedotamme lakimuutoksesta tarkemmin sen tultua voimaan. Muista seurata verkkosivujamme migri.fi, josta löydät aina ajankohtaisimman tiedon. Kiitos.